No, mitään yllätyksiä tällä kertaa ei siis nähty varsinaisesti, mutta olihan ne suomalaispelaajan ilmeet siinä pelin päätyttyä aika suhteessa viimevuotisiin pelaajiin, joista siis osa on tietysti mukana ja vielä viime keväänä U18 kultaa. Ja heille lankeaa tää rooli, että jäädään surkeimmalle mahdolliselle sijoitukselle melkeinpä U20-kisojen historiassa Suomelta, siis siltä mitä tää nyt näyttää, että tulee käymään tällä hetkellä vielä. Mutta siinä on varmaan hyvä motivaatiopointti sitten niille pelaajille, jos Suomi lopulta sinne karsintasarjaan putoaa, että nää kisat meni miten meni, mutta jos te nyt mokaatte vielä pahemmin tässä kohtaa, niin te viette mahdollisuudet myös seuraavan vuoden joukkueelta. Ja se on aika hyvä lähtökohta siihen. Mutta nyt siis kannustamme Tanskaa voittoon tämän iltaisessa kamppailussa. Tosin no, eihän se Rautakorvelle nyt olisi niin uutta, että silloin kun hän oli viimeksi Suomen U20-joukkueen päävalmentajana 2009, niin silloinkin Suomi pelastui karsiutumisen kautta. Ja sinänsä meillä on mahdollisuus saavuttaa jotain ennen näkemätöntä U20-kisoissa, eli hallitseva mestari ei ole koskaan aikaisemmin jäänyt putoamissarjaan. Mairitteleva titteli. Ensimmäisenä tämän teki Suomi 2016. Mutta puhutaan sitten siitä itse pelistä. Suomi häviää Ruotsille 3-1 jääkiekon nuorten MM-kisoissa Kanadassa 2017 kolmannen ottelunsa ja on hävinnyt näin kaikki kolme otteluaan turnauksessa. Ja Ruotsi oli sen verta laatujoukkue, että eihän tässä mitään yllättävää loppujen lopuksi ole, että kyllä tähän osasi jo varautua. Ja se vähän meni silleen, että mites mä sanoin, kyllä Suomi paransi sitä peliä huomattavasti suhteessa edelliseen, mutta se ei silti riittänyt. Sen sijaan voitto tosta riitti Ruotsille varmistamaan lohkovoiton jo ennen viimeistä otteluaan Tsekkiä vastaan. Jotta Suomi pääsisi jatkoon, niin Tanskan on voitettava Sveitsi tämän iltaisessa ottelussa, sen jälkeen Suomen on vielä voitettava Sveitsi sen Ottelun kuva oli varsin mielenkiintoinen sinällänsä, että eka erä Suomi pelasi turnauksen ylivoimaisesti parhaan eränsä. Ja se kesti siihen tiettyyn hetkeen saakka, jotta te varmaan tiedätte, mitä mä tarkoitan tässä. Ja sen jälkeen se hyökkäyspeli vajosi vähän samankaltaiseksi kuin kahdessa edellisessäkin pelissä. Tosin se oli silti parempaa kuin niissä, koska nyt vastassa oli Ruotsin puolustus, eikä Tanskan tai Tsekin puolustus. Muita huikeita positiivisia asioita itse asiassa siitä ottelusta voisi löytää, että Suomi voitti laukaukset 29-20, mikä varsinkin Pohjois-Amerikassa pelatussa U20-pelissä Ruotsia vastaan on aika harvinaista loppujen lopuksi. Jos vetää yhteen noin Ruotsinkin peliä, niin kyllä ne yllättävän passiivisia oli. Sitten se toinen asia, Suomi ei ottanut yhtään jäähyä. Vaikka siellä oli nyt ainakin yksi selkeä, mutta ei nyt mennä niin. Lähdetään sen sijaan käymään ottelua läpi. Ennen peliä siis Suomen ketjuja oli rukattu aika lailla, mikä oli odotettavissa. Veini Vehviläiselle annettiin vielä se yksi mahdollisuus siellä Suomen maalilla. Samalla koottiin viime vuoden U18 kultamitalijoukkueen ykkösketju, joka oli siis Tolvanen, Räsänen, Vesalainen, mikä varmasti pelasi kokonaisuudessaan kelpo ottelun ja yksilöinäkin olivat parempia kuin kahdessa edellisessä ottelussa. Huonoa sen sijaan ennen ottelua lupasi se, että kuten lähetyksessä kerrottiin, Ruotsi ei ollut hävinnyt alkulohkon ottelua 10 vuoteen ja heillä oli niistä 38 ottelun voittoputki päällä. Hyvää tosin lupasi se, että Ruotsi pelasi ottelun sinisissä peliasuissa, mikä huomattavasti paransi Suomen voittomahdollisuuksia, koska tunnetustihan Ruotsi ei osaa niissä pelata. Tai ainakaan yhtä hyvin kuin keltaisissa. Peli lähtee käyntiin, eka vaihto, 18 sekuntia pelattu, loistava maalipaikka, 49 sekuntia, Ruotsi vetää pitkän. Tää on helppo voitto. Ja toisesta hyökkäyksestä ja katsoi, että se hyökkäjien sijoittuminen ylipäätänsä nyt hyökkäysalueella on paljon parempaa. Mutta täytyy kyllä sanoa, että sit sehän jäi vaan siihen tiettyyn hetkeen saakka, eli siihen 5-3 YVC, johon tullaan kohta. 4 minuuttia pelattua Juusala oli siellä silleen, että tämä on paras alku Suomelta, mikä on ihan totta. Siinä tuli saman tien sitten mietittyä, että no mitä jos Ruotsi lähti vähän takkia oikein. Okay, kattokaa nyt tota Nylanderin, se vaan kikkailee tuolla, taklas omansakin tosta. Ne ekat vaihdot sillä U18 kultaketjulla, niin ne oli aika hyviä. 9 minuuttia pelattu Borgson pääsee yhdestä tilanteesta kuin koira veräjästä saamatta jäähyä, mutta kaiken kaikkiaan eka kymppi oli aika tasainen, että ei siinä nyt loppujen lopuksi Suomi nyt mitenkään kovinkaan paljon vee, mutta se oli Ruotsi vastassa tosin, niin totta kai se on aina positiivista. 12 minuutin kohdalla, jo siinä vaiheessa se peli oli viihdearvoltaan
tarjonnut enemmän kuin ne kaksi edellistä peliä yhteensä. Ja jos kahdessa ekassa pelissä oli sanottu, että pakit oli ollut hyökkääjä parempi, ja nyt se oli vähän toisinpäin, tuossa kyllä sen huomasi, mutta se on ihan normaalia tällä tasolla. Suomen pakkien epävarmuuteen viitattiin siinä lähetyksessä niinkin huomattavasti, että siinä jo selostajamme Juusella kutsui Heinäsirkat paikalle kuuntelemaan. Siinä leikkisästi ehdotettiin 45-vuotiaan Marko Tuulolan osallistumista alle 20-vuotiaiden jääkiekkoturnaukseen. Vielä olisi aikaa leimata Tuulolan kisapassi. 15 minuutin kohdalla Suomi saa 2-1 ja kato 0-0 vähän joutui boksiin. Se oli kyllä hyvä jäähy, jos semmoista voi ikinä ottaa, mutta jatkoahan oli luvassa. Ja alkaa kattoo vasta YVtä, niin se oli kyllä todella hyvät ekat puoli minuuttia siitä. Ja sit mä en tiedä mitä tapahtui, se niinku levisi ihan täysin käsiä ja näytti, että siitä ei tuu yhtään mitään ennen kuin siitä tuli maali. Ja kaks Tolvanen vaan hutasee alas ja sit se pomppii jostain flipperistä sinne Räsäselle ja näin, siellä se on. Ja ensimmäistä kertaa johtoasema. Ruotsi painoi aika kovat viimeiset minuutit ekasta erästä, mutta Suomi selvisi. Ja sitten erätaukohaastatteluun tulee Aapeli Räsänen ja se oli kyllä huvittava. Kyllä vähän hymyä tuli siellä, että päätettiin, että aletaan tekee hummia. Ja sitten täytyy sanoa sitten erätaukojutustakin Räsäsen kanssa, niin siinä oli kyllä mukavaa vaihtelua. Siis siinä puhuttiin enemmän politiikasta kuin lätkästä ja herranen aika, se monitalentti nähtävästi herra. Se oli tosi freesi se juttu kokonaisuudessaan ja kyllä propsit tosta, että arvostus nousi. Toisessa erässä taas ekat 5 minuuttia Suomelta ihan hyvää peliä. Se jatkuu vähän siitä, mihin se ekassa erässä jäi. Sitten näytti, että Ruotsi alkaa saamaan vähän otetta sinne, mutta sitten ne ottaa hyökkäyspäin jäähyn. Ylivoimalla oli Tolvasella ihan clear shot, siis se oli niin loistava vetopaikka, mutta ei siinä muuta oikein tapahtunut. Ja sitten meidän nelosketjun maalitykki Joona Luoto. Loistavassa paikassa taas. Siinä oli tyhjä maali, mutta ei osu vantaimeria. Se oli Luodon toinen loistopaikka. Se toinen oli se ihan Suomen viimeinen paikka siinä pelissä. Eikä siitäkään mennyt. 29 minuutilla ei oo totta. Ruotsi ottaa toisen hyökkäyspään jäähön. Ei oo totta. Se otti pelin viivyttämisen. Ja pitää se mainita, että se oli se Ruotsin 0-0, joka otti taas se jäähön. Kentälle vaan huitelemassa siellä. Ja sit tuli se 5-3. Minuutti 55 sekuntia. 5-3. Tää oli se paikka. Siis onhan on nyt sinänsä semmosia paikkoja psykologisesti, että jos tosta nyt ei tee, niin se momentum siirtyy väkisin vastustajalle. Ja niin. Niin, se kävi tossa. Se oli tosi hyvä YV:tä, vaikka siinä ei sitä maalia tullutkaan. Mut lopulta suomalaiskatsoja vaan kiusattiin sen noin 2 minuuttia ihan huolella. Houkuteltiin ja kiusoiteltiin siinä, että kyllä nyt kannattaa katsoa, että kohta ei todellakaan. Ja sitten tietysti, kun ei itse tee, niin vastustaja tekee. Elias Andersson 1-1. 32 minuutilla ja taas se pomppii sieltä pakijaloista sisään. Syöttäjänä Alexander Nylander. Nylander THL. Olihan se aika tyhjentävä fiilis, kun se maali tuli. Suomi on oikeasti johtoasemassa. Ja sitten se vaan se jännitys siitä johdosta poksahtaa kuin ilmapallo, kun se kiekkokin osui siihen maaliin. Silleen kuului just se ääni, mikä tulee, kun se osuu pyörimänä siihen alatakarautaan, mikä siis on suojattu. Joo, ja sitten sen tasoituksen jälkeen varsinkin niin ei siinä oikein tiedä, että mitä siinä tapahtui ja paljonko tapahtui ja missä järjestyksessä. En mä muista sit oikein mitään muuta kuin, että Juusella sanoi, että Vehviläinen on vaakanainen 2 kertaa. 37 minuuttia selostaja on vähän ihan muissa maailmassa siellä ja siitä Herran Jumala se Grundström saa kieko siitä suoraan aloituksesta ja liukuu. Ja kyllä se oli ihan hyvä venytys Veiniltä. Se hyvin luki sen, että sehän liukuu siinä, ne oli ihan rauhassa. Ja sitten sen jälkeen Joel Eriksson Ek. Mitä helvettiä? Räsäsen kanssa siinä. Jos puhuttiin siinä erätauolla, tai siis näytettiin siinä jutussa, että millainen monitalentti tämä Räsänen oli, niin osaako se vielä puhua trash talkia vielä, kun se sai Eriksson Ekin noin hiilille? Ja kyllä se vaan huomasi, miten se kääntyi se momentum. Se kääntyi Ruotsille siinä. Siis vaikka mitään ei periaatteessa tapahtunut, niin Ruotsilla oli suurimman osan ajasta kiekko. Mutta kun kokonaisuudessa katseli sitä peliä ja mitä Ruotsi edes niin kuin yritti siinä, niin olihan se aika meh. Ei ne tolla pelillä kyllä kultaa voita. Mutta joka tapauksessa peli auki 3. erään. Ja sitten erätauko viihteelle. Siinä oli se Kuokkasen juttu. Se oli alkuun ihan ok. En mä nyt oikeesti silänänsä välitä niistä erätaukojutuista, että ne on mitä on. Mutta siinä vaiheessa, kun ne alkoi taas höpisee sitä London Knightsin pelaamisesta, ja ne käytti samat klipit uudestaan kuin mitä siinä oli siinä juolevin jutussa. Mä olin silleen, että ei. Ja sama juttu. Saimme luvan viedä pelaajat kaukaloon.
Ja dramaattinen musiikki nousee, kun kaksi äijää luistelee siellä kentällä. Näkee, että kumpikaan ei edes yritä siinä ykkösessä. Ja Vaasan varmasti kiittää leipämainostuksesta. Mä luulin, että Yle ei harrasta tämmöstä. Ja sit sen jälkeen, I called it. Katsotaan. Tulee varmaan olemaan trendi näissä kisoissa, kun Montrealin legendan juttu tulee olemaan Maurice Richard. Ja siellä oli juttu Richardista. Ja ne puhui just siitä, mitä luonnollisesti kaikki puhuu Richardin kanssa. Eli sitä mellakasta ja tämmöstä. Se oli kyllä loistavaa, koska minä aina lätkähistoriafanaatikkona, niin mulla tulee kylmät väreet siitä, kun Salminen puhuu siitä, koska se on vaan niin legendaarinen itsessään se, että mitä tapahtui. Onko se joku yli 40 minuutin dokumentti tubessa? Kannattaa. Kannattaa. Noniin, kolmas erä. Sitten mennään. Joo, 2-1. Se oli sitten siinä. Ei mulla ole mitään sanottavaa siitä muuta kuin, että olihan se aika hieno. Toki. Suhteessa aina hyökkäyspuolustusjoukkue vastaan joukkue, kuka tekee jotain hyvin, mutta olihan se maali aika hieno. Suomi jäi ihan koppiin siinä alussa. Ainoa syy, miksi Suomi pääsi mukaan peli oli, kun Kylington päättää alkaa taas veivailemaan siellä. Ilman sen kiekon menetystä Suomelle ei varmaan olisi mitään palaa ollut siellä 5 minuuttia siitä erästä. Ja kyllähän Ruotsilla oli valtaosan kolmannesta erästä kiekko. Niin. Kai ne sitten alkoi pelaamaan. Ja kun siinä ne ekat 10 minuuttia himmailtiin siinä erästä ja katoin, että joo, taas tulee turpaa, mutta silti mietisin, että no, se on Ruotsi, että ihan hyvinhän tämä matsi nyt kuitenkin meni, että mitä nyt voi olettaa tässä vaiheessa. Suomella on aina semmoinen pelaajamateriaali, tosi viime vuosi nyt oli pieni poikkeus, mutta yleensä semmoinen, että se on Suomella aina ylisuorittamista, jos niinku varsinaisesti menestyy. Tässä tapauksessa otti kultaa, mutta siis joka tapauksessa kynä tietää, Ruotsilla on vaan kovempi materiaali, se on hyväksyttävä, se on tunnustettava ja se on tiedettävä aina näissä tilanteissa ja senpä takia mäkään en tästä ala hermostumaan toisin kuin niissä kahdessa edellisessä ja varsinkin siinä edellisessä. Ja juu, mitä mä aiemmin sanoin siitä viihdearvosta, että jo 12 minuutin kohdalla siinä oli enemmän viihdearvoa kuin yhteensä niissä kahdessa ekassa pelissä, niin joo, mutta se vähän jäi siinä. Se vähän jäi siihen 5-3 YVC, koska se loppupeli oli mitä oli ja siinä Ruotsi teki 2 maalia, mutta silti se oli vaan semmoista mössöä. Se oli ihan laadukasta mössöä sinällänsä, että siinä oli 2 hyvää nuorta joukkuetta, mutta kuitenkin tämä Suomi, joo, kyllä Suomi on hyvä. Sitten mä katsoin, mä en nähnyt mitä siinä kävi, mutta menikö siitä korkeamailla tuomareilta ohi? Se oli siinä Suomen maali edessä. Oliko se suomalaisen oma maila, taisi olla. Sitten peli alkoi lähestyä loppua ja kun mä katselin sitä Ruotsin peliä vaan ja se vaan parani, tai sitten Suomen peli huononi tietysti. Aina pitää olla suhteet, mutta mulla tuli vaan semmonen muistikuva jostain 2009-2010 U20 Ruotsista, jota siis Per Mårts valmensi, niin siitä aina puhuttiin silleen, että ne aloittaa tosi kovaa ja ne pitää semmoista kovaa ryskettä ja painetta yllä niin pitkään kuin ne jaksaa, että sitten ne vähän hyytyisi siinä lopussa ja näin puhuttiin ja näin kävi 2011 MM-finaalissa esim. Ja mun katoin, että tää on nyt ihan päinvastoin, että Ruotsi aloitti, tai siis Suomi oli tietysti hyvä, mutta no, suhteessa Ruotsin peliin, niin alku oli aika yllättävän heikkoa. Se oli semmoista tosi keskiversus, mutta kyllä ne otti sitä kiekkokontrollia sitten loppuun kohden yhä enemmän ja enemmän. Ja sitten 6 minuuttia jäljellä ja lähellä se kävi. Suomi sai viimeisten 7 ja 8 minuutin aikana 2 loistavaa maalipaikkaa, joista olisi ihan hyvin voinut tulla, mutta 5 minuuttia jäljellä Ruotsi vetää pitkä. Ne ottaa aika lisän siitä. Suomihan ei aika lisää tainnut siinä pelissä ottaa. Ja nyt se sitten lähtis. Suomen loppukiri. Ei näkynyt. Ruotsilla se kiekko oli kivasti siellä. Mutta se loistava paikka tarjottiin. 2 minuuttia jäljellä ja Joona Luoto. Mutta ei mene. Luodolla 2 hyvää paikkaa tuossa pelissä. Mutta kai se on silleen, että nelosketjun jätkellä on joku tietty 1 maalin kiintiö sitten aina näissä kisoissa. Että se käytti jo sen siinä ekassa pelissä, niin ei se nyt enää tietenkään mene. Ja sitten onkin siinä minuutti jäljellä ja Vesalainen näpreää jotain siinä ja menettää kiekko ja kappas Nylander tehoilla. Ja sitten se loppu. Tuohan tää nyt aika älytöntä. Kattoo tota siis. Jos Suomi olisi ne 2 ekaa peliä voittanut, olisi pelannut ne yhtä hyvin kuin ton pelin eka erä. Suomi olisi varmasti jyrännyt sekä Tsekin että Tanskan, mutta eivät pelanneet. Ja jos oltaisiin tullut siitä tilanteesta, Suomi olisi 2 voittoa alta tähän peliin. Ja tässä pelissä tuli sitten 3-1 tappeli. So what? Mut koska tässä tilanteessa kun ollaan, että 0-3 on rekordi,
niin sittenhän tää on tämmöstä. Elikkä eipä mulla oikeastaan muuta tältä erää. Tanskan pitäis sitten voittaa. No, ne on hyvin voittanut jo sekä Suomen että Tsekin vielä aikaisemmin. Tsekki itsessään oli aikaisemmin hävinnyt myös Veitsille jatkoajalle, elikkä myös Tsekki, vaikka sillä on 5 pistettä, niin sekin on hävinnyt sekä Sveitsille että Tanskalle. Ja periaatteessa siis, jos Suomi hävii vielä Sveitsillekin, ei pelattu ristiin, mikä loppujen lopuksi tommosessa lohkossa niin on aika käsittämätöntä. Mut sit voidaan miettiä taas, että onko Suomi ollut nyt tämmöisessä vastaavalaisessa tilanteessa aikaisemmin, että pitää varata toisen joukkueen niskoille omat jatkomahdollisuudet. Mutta aikuista MM-kisoissa 2014, ne legendaariset kisat totta kai. Muistatteko te? Suomi voitti hopeet. Mutta olisi sekin hopea jäänyt haaveeksi, jos viimeisessä alkusarjan ottelussa Sveitsi-Latvia olisikin voittanut sen. Latvia oli aikaisemmin voittanut Suomen niissä kisoissa jo. Ja siinähän oli draamaa oikein siinä pelissä. Se tyhjä maaliyritys, sehän oli oikein huvittava. Mutta siis 2014 Sveitsiltä jouduttiin pyytämään, että he voittaisivat Latvian siinä vikassa pelissä, kuten he voittivat. Ja nyt sitten myöhemmin tänään Sveitsillä on mahdollisuus ottaa se abstrakti palansa pois siitä meidän hopeamitalista silloin voittamalla Tanskan ja sysäämällä Suomen putoamissarjaan paras 3 systeemillä. Kattokaa se peli, ihan sama mistä löydätte linkit. Mä katsoin sitä 2014 matsia, se oli tosi jännä. Se oli varmaan yksi jännin, mistä oli jännin Sveitsi-Latvia-peli, mitä itse olin kattonut. Niin ehkä tää on se jännin Sveitsi-Tanska-peli, mitä tuun sitten katsomaan. No mut se oli siinä tältä erää näkemiin ja sitten kattelaan. Elikkä muistutan, jos Sveitsi voittaa, mä en oo täällä sitä varsinaista Sveitsi-peliä varten. Se oli siinä. Loppas. Ja vielä Tovi on 10 sekuntia jäljellä. Juolevi saa kiekon hyökkäysalueella. Tällä puolella löytyy Tolvanen. Tolvanen antaa huitse. Ja siinä on voitto! Ja siinä on maali! Suomi siirtyy 1-0 johtoon! Näissä aikaisemmissa ottelussa kyllä loistanut ketju hiljalleen myös tulossa jäälle. Juuri Alexander Nylander nyt tarjoilee siihen vetopaikan. Ja menee helpon näköisesti. Lias Andersson tasoittaa ottelun 1-1. Jos nuoret miehet saavat vain vastuuta ja tämän tavallaan saman vireen kuin mitä 18-vuotiaiden kisoissa nähtiin päälle. Oi, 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 nyt tulee Nylanderin osuma. Pudotuspelipaikka pysyy Suomen omissa haaveissa. Kristian Vesalainen, kiekko jää ruotsalaisluistimin. Nylander, ei, älkää nyt päästäkö! Ja siellähän se on. Se on niitti tähän. Ei auta mikään ja Nylander tekee maalin. 3-1 Ruotsille.